Sori, mä en ehdi nyt puhua. Mun täytyy hoitaa ensin pari juttua. Lupaan, sulle soitan vielä myöhemmin. Näin ollaan sovittu kai joskus ennenkin. Mulla ei oo ollut aikaa edes hengittää. Kalenterisivut arkeamme pyörittää. Eikös elämä oo näytön paikka suorittajan, muiden odotusten eteen puurtajan? Juostaan hektisestä seuraavaan, ei pysähdytä milloinkaan. Vaikka matkaa unelmaan ei voi juosten saavuttaa. Juostaan hektisestä seuraavaan, joskus pitäis hidastaa. Ajalle ansa virittää ja antaa unelmille tilaa hengittää. Niin, taas mä kuuntelen sun vastaajaa. Sua taitaa vaateet maailman vain kuljettaa. Soittelen sulle vielä myöhemmin. On hetkiseen me pysähdytty ennenkin. Mulla ei oo ollut aikaa edes hengittää. Kalenterisivut arkeamme pyörittää. Eikös elämä oo näytön paikka suorittajan, muiden odotusten eteen puurtajan? Juostaan hektisestä seuraavaan, ei pysähdytä milloinkaan. Vaikka matkaa unelmaan ei voi juosten saavuttaa. Juostaan hektisestä seuraavaan, joskus pitäis hidastaa. Ajalle ansa virittää ja antaa unelmille tilaa hengittää. Juostaan hektisestä seuraavaan, ei pysähdytä milloinkaan. Vaikka matkaa unelmaan ei voi juosten saavuttaa. Juostaan hektisestä seuraavaan, joskus pitäis hidastaa. Ajalle ansa virittää ja antaa